Moikka! Ajattelin tälleen Pride-kuukauden lopuksi käydä vielä nopeat tämmöiset sateenkaariaiheiset kirjasuositukset läpi. Elikkä mulla on tässä 10 lyhyttä kirjasuositusta, jotka käy nopeasti läpi. Tässä suurin osa näistä kirjoista on nuorten aikuisten kirjoja, johtuen siitä, että hyvin pitkälti luen nuorten aikuisten kirjoja, tai luen niitä aika paljon, ja niissä hyvin on käsitelty näitä aiheita, eli erilaisia seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä. Mutta on täällä myös sitten muutama ihan niin kuin aikuisten kirja. Ja ensimmäinen näistä kuuluukin tähän ehkä enemmän aikuisten kirjakategoriaan, Kate Davisin In at the Deep End. Tästä on jo pari vuotta, kun mä tämän luin, tai oikeastaan kuuntelin äänikirjana. Tässä oli mun mielestä tosi hyvä lukija, ja se varmasti vaikutti tähän lukukokemukseen. Tämä kirja kertoo Lontoossa asuvasta Juliasta, joka kokee tämmöisen seksuaalisen heräämisen ja hänen tämmöisestä kokeilusta, seikkailusta sitten oman seksuaalisuutensa kanssa. Tässä kirjassa kuvaillaan seksiä aika suorasukaisesti ja erilaisia seksuaalisia suuntaumuksia, fantasioita, muita tämmöisiä, että kertoo hyvin laajasti näistä, mutta kuitenkaan olematta siinä vaivaannuttava, että mä veikkaan, että ehkä jonkun toisen lukijan lukemana tai en tiedä, olisiko sitten, että jos olisi lukenut ihan niin kuin fyysisesti sen kirjan, niin olisiko se vaikuttanut jotenkin eri tavalla, mutta mun mielestä tämä oli ainakin hyvä ja aika seksikäs kirja tai tämmöinen kuitenkaan ilman, että tuli semmoinen jotenkin kauhean nolouden tunne, koska musta tuntuu, että tosi monesti kirjat, jotka käsittelee seksiä, niin on aina vähän semmosia jotenkin pikkasen vaivaannuttamia tai sitä ei ehkä uskalleta puhua niin suoraan siitä seksistä, vaan siitä tehdään jotenkin aina helposti vitsiä tai näin, niin mun mielestä tämä oli silleen tosi onnistunut teos. Toinen suositus onkin sitten kotimainen kirja, eli Destierentievan Ihana, joka on siis kotimainen nuorille aikuisille suunnattu säeromaani, joka kertoo 9-luokkalaisesta Liljasta sekä hänen ihastumisistaan, ja tämä Ihana on se hänen ihastuksensa, jota hän tässä kuvailee. Mun mielestä oli oikein kiva ja söpö kirja. Kolmas suositus, myös nuorten aikuisten kategoria, Alexis Hallin Boyfriend Material. Tämä kirja kuvaa sateenkaarirakkautta, on vähän tämmöistä feikkisuhde meininkiä, vaikka aikaisemmasta taisin todeta, että feikkisuhteet ei ole mikään mun tämmönen lemppari, jotenkin romanttinen kategoria, tai miksi näitä nyt voisi kuvailla, niin mun mielestä tässä se oli kuitenkin ihan toimiva homma, ja muistaakseni tämä kirja oli myös hyvin hauska, ja tästä itse asiassa tässä samassa sarjassa taitaa olla muitakin kirjoja, että on se eka osa, niin pitää tehdä semmoinen oma henkinen noutti, että pitääkin muistaa lukea myös niitä seuraavia osia näistä. Neljäntenä suosituksena Alice Osemanin Loveless. Jostain syystä toi Alice Oseman oli jotenkin kauhean vaikea mun tuossa sanoa. Mä joudun ottaa joku 4 kertaa tän uusiksi. Anyway. Mutta hän on siis ehkä tunnetuin näistä Heartstopper-sarjakuvistaan, mutta on myös muutaman kirjan kirjoittanut. Ja tää Loveless on itse asiassa eka asia, mitä mä oon häneltä ikinä lukenut. Ja myös ensimmäinen ja ainoa kirja, mitä mä oon ikinä lukenut, joka käsittelee aseksuaalisuutta. Ja vaikka tämä oli aika hidastempoinen, niin mun mielestä tämä kuvaa hyvin sitä hämmennystä ja mitä tämmöinen niin kuin oman minän seksuaalisuuden etsiminen voi nuoren aikuisena olla, että muistaakseni tämä päähenkilö meni juuri collegeen. Ja vaikka välillä tuntuu ehkä siltä, että no miksi kaikkea tämmöisiä termejä kuin vaikka aseksuaalisuus tarvitaan, niin mun mielestä tämä kirja toi myös hyvin esille sitä, että kuinka tärkeä se nimenomaan on, että on tämmöisiä termejä, jotta sä ehkä ymmärrät itseäsi paremmin ja sitä ympäröivää maailmaa ja itseäsi suhteessa muihin, että kyllä tämmöinen, että jollain asioilla on nimi, niin auttaa tosi paljon sen asian ymmärtämisessä myöskin, niin mun mielestä tämä kuvasi niin kuin hyvin paljon sitä prosessia, mitä tämmöinen oman itsensä ja seksuaalisuuden pohtiminen voi kyllä olla. Jos muuten aseksuaalisuus kirjallisuudessa kiinnostaa enemmänkin, niin suosittelen katsomaan For YA-kanavan Sini oli just tehnyt videon, missä hän suosittelee eri kirjoja, jotka käsittelee aseksuaalisuutta, niin mä voin linkata sen vielä tonne. Päästi sen suoraan sieltä katsomaan. Ajattelin itsekin ottaa sieltä omalle lukulistalle sitten vinkkejä ylös. 5. suosituksena Mackenzie Leen The Gentleman's Guide to Vice and Virtue. Ja tää on tämmönen historiallinen sateenkaari nuorten seikkailuromaani. Tämän kirjan päähenkilö on siis biseksuaali nuori lordi, joka lähtee tällaiselle aateliselle perinteiselle Grand Tour of Europeille, eli lähtee kiertämään Eurooppaa ennen kuin sitten asettuu siihen tavallaan lordin asemaansa ja niihin velvollisuuksiin. Ja tässä sitten tapahtuu paljon ja kaikenlaista sitten matkan varrella, että hyvin tämmönen, en mä tiedä, tulee mieleen
nyt ehkä ihan Pirates of the Caribbean, mutta siis hyvin paljon tämmöistä seikkailullisuutta tässä kirjassa kyllä on ja erilaisia kummallisuuksia ja sattumuksia, mitä tuolla sitten matkan varrella tapahtuu. Päähenkilön biseksuaalisuus nyt ei ole mikään välttämättä se niin kuin tärkein juttu tässä, mutta se on niin kuin iso osa myös toki tätä tarinaa, koska homous tai biseksuaalisuus ei ole tuossa historiallisessa kontekstissa, mikä tässä kirjassa on, niin semmoinen ehkä niin suotava asia tai tämmöistä ehkä pitää peitellä sitten myös niin kuin siinä yhteiskunnassa. Seuraava suositus on myös nuorten aikuisten kirja Dean Attan The Bad Flamingo, ja kirja kertoo nuoresta mixed-raced Michaelista, hänen seksuaalisuuden löytämisestään sekä sitten siitä, kuinka hän löytää myös dragin sitten yliopistossa. Eli tämä Michael kuuluu siis useampaan vähemmistöön samaan aikaan. Ja sitten tämä dragipuoli on myös semmoinen, mitä en muista nyt ainakaan suoraan, mitä olisi niin kuin jossain kirjassa näin niin kuin isosti käsitelty, niin oli kyllä onnistunut nuorten kirja sen suhteen. Sitten näiden suosittelujen ainoa tämmöinen oma elämäkerta, niin valitsin tähän Jonathan Van Nessin Over the Top, A Raw Journey to Self-Love. Ja Jonathan Van Ness, hän on siis Queer Eye Netflix-sarjasta tuttu. Hän on siinä se parturi-kampaaja, joka on tää pitkähiuksinen. Ja hänellähän on ollut hyvin raju menneisyys, mutta tämän kirjan tää niin kun päävire on kuitenkin se positiivisuus, mitä hän haluaa välittää, vaikka käsittelee myös näitä tosi rankkoja aiheita. Ja itsehän siis jotenkin rakastan Jonathan Van Nessia ja hänen semmoista ylitsepursuavaisuutta tai tämmöistä jotenkin eloisuutta ja värikkyyttä, mitä hänessä on, mutta hänessä myös on sitten se masentunut puoli, mikä mun mielestä on jotenkin ihanaa, että vaikka ulospäin, niin kuin vaikka siinä sarjassa tai näin, hän on hyvin positiivinen, mutta että meillä kaikilla on monia puolia kuitenkin meissä. Ja tykkäsin kyllä kovin tästä oma elämäkerrasta, toisin kuin sitten taas toinen tuossa Queer Eye-sarjassa myös oleva Dan Franz, joka on sitten siinä tää stylisti, niin sen elämänkerran on myös lukenut, mutta siitä mulla jäi tästä niistä jotenkin vähän negatiivinen kuva, että mä en tiedä, että oliko se sitten ehkä tämmönen brittiläinen huumori ja sarkasmi, jota mä en vaan ymmärtänyt, vaikka yleisesti ajattelen, mutta siitä jäi hänestä ehkä pikkasen semmoinen ilkeä kuva, että jotain ehkä millä tavalla hän kommentoi siinä jotain ihmisiä tai näin, niin siitä mä en niin pitänyt, mutta sitten taas tässä Jonathan Van Nessin kirjassa semmosia ei ollut, että jäi semmoinen hyvin positiivinen kuva. 8. suosituksessa palataan taas nuorten kirjoihin, eli tämmönen Kaysen Calendarin Felix Ever After, jonka päähenkilönä on tumma, queer, transsukupuolinen Felix, joka kamppailee sekä oman identiteettinsä että rakkauden kanssa, ja tämä kirja käsittelee myös tärkeitä teemoja, kuten niin kuin yleisesti tämmöistä koulukiusaamista, että myös transfobiaa. 9. suosittelen Jas Hammondsin We Deserve Monuments-kirjaa, joka on aika tuore kirja. Mäkin luin sen nyt vasta keväällä, ja mun mielestä tämä ehkä taisi olla julkaistu viime vuonna, mutta joka tapauksessa aika tuore kirja. Ja tämä kirja sisältää sateenkaarisuhteita, perhedraamaa, kommunikaatio-ongelmia. Mun mielestä hyvin onnistunut kirja monella tapaa, että käydään vähän silleen eri sukupolvien välillä myös tätä keskustelua, että tässä tämä päähenkilö muuttaa pääkaupungista Washingtonista pienemmälle paikkakunnalle, kun hänen isoäitinsä on vakavasti sairastunut ja he sitten muuttaa perheen kanssa sinne. Ja tässä on sitten sitä vuoropuhelua näiden 3 eri sukupolven kesken. Ja viimeisessä suosittelussa mennään fantasiamaailmaan. Aivan ihana T.J. Clooneyn Talot taivaan sinisellä merellä. Tämä on yksi mun lemparifantasioista, mitä olen lukenut pitkään aikaan. Ehkä lapsuuden jälkeen. Tämä oli jotenkin niin herttainen kirja. Mutta tosiaan tämmöistä hellyttävää nuorten fantasiaa, jossa tämä päähenkilö on sosiaalityöntekijä Linus, joka saa työtehtäväkseen mennä tämmöiseen orpokotiin tekemään arviointeja. Ja tämä ei olekaan mikään aivan tavallinen orpokoti, vaan siellä on paljon erilaisia maagisia olentoja. Ja tämä päähenkilö Linus, en nyt muista suoraan, että oliko hän homo vai biseksuaali, mutta kuuluu joka tapauksessa seksuaalivähemmistöön. Mutta tässä oli nämä mun lyhyet suositukset. Toivottavasti tuli jotain uusia kirjoja teille ja toki mulle saa laittaa suosituksia myös tuonne kommenttikenttään. Ja etenkin tietysti, jos on tämmöisiä, missä käsitellään aikuisiellä sitä, että myöhemmässä vaiheessa elämää jotenkin kamppailisen seksuaalisuuden kanssa tai vasta myöhemmin sen löytää, niin jos tämmöisestä teemasta on onnistuneesti tehty jotain kirjoja, niin laittakaa ihmeessä tonne, mutta saa kaikenlaisia kirjoja kyllä sinne suositella. Ja oikein hyvää Pride-kuukautta ja kesää kaikille. Moikka!